Ihanaa perjantai-iltaa. Ja onpa hauskaa, että meillä on perjantaina Iskelmä TV:n tanssit. Ja sehän on sen tähden, että meillä on ollut täällä Kivitipussa Lappajärvellä Iskelmätaivaan tähti laulukilpailun semifinaali tänään ja huomenna finaali. Ja tämän illan artisti Teemu on myöskin sitten ollut meillä tuomarina. Moi Teemu! Tervehdys vaan Marika ja tervehdys vaan sinne kotisohville. Miten sä nyt pystyt hyppäämään tuolta tuomaroinnista heti tänne lavalle sitten? Pääsetkö moodiin? Täällä on ollut koko ajan niin hyvä meininki, että minä olen jo valmiiksi moodissa, että mennään tällä samalla moodilla loppuun asti. No mä vähän katsoin, että sulla oli vaikeuksia pysyä välillä tuolla, kun sä olit niin innoissa, niin sä olisit tullut niiden osallistujien kanssa tänne lavalle välille lauleskelemaan. Mut nyt sä saat vuoron. Eli nautitaan kaikki siellä iskelmätv.fi-lähetyksessä ja täällä paikan päällä. Ja tulkaa ihan rohkeasti tanssimaan, ei ne kamerat pure. Ja sitten tämän jälkeen tosiaan täällä paikan päällä saadaan selville huomiset finalistit. Ja tänään tanssitaan tuonne varttia vaille 9 asti. Ole hyvä, teemahtoinen ja forma. Oikein paljon kiitoksia ja lämpimästi tervetuloa keikallemme. Teemu Ahtonen ja formaatti, 6-henkinen tanssiorkesteri tuolta Kainuusta, Kajaani, Kuhmo, Akselilta ja tänään täällä Lappajärvellä.
Oikein nautinnollista iltaa teille kaikille ja otetaan tähän Olavi Virtaa ja valssi menneiltä ajoilta. Valssi soi, mieleen toi, ajan sen entisen, muiston kauniin mieleen tuo. Sävel tuo muistojen menneiden, valssi soi, hiljaa soi, kaikki häipyy unholaan, muisto saapuu uudestaan. Sävelin menneisiin, ystäviin, rakkaisiin, horma säilyy siellä päin, kirkas kaunis muisto. Siinä oli illan kaksi ensimmäistä valssia. Ensimmäinen oli instrumentaalina ja tässä oli valssi menneiltä ajoilta. Ja seuraavaksi otetaan tähän humppa-osastoa. Ja voin kertoa, että tämä humppahan on aina tietysti vähän niin kuin sitä tanssimusiikin rockerollia sillä keinoin ovelasti, että antaa mennä vaan sellaisilla askelluksilla, kun se tänä iltana kellekin parhaiten passaa. Eli emme ole täällä arvostelemassa ketään, vaan viettämässä iloista iltaa ja tanssitaan sen mukaan. Mutta otetaanpa tähän tuttu humppa varmaan melko monelle, Merimies. Maassa kaukainen on, meri suuri ja niin rauhaton. On tai onneton, tyttö kaukana niin levoton. Ei koskaan hän saa nähdä rakkainta sylissä maa. On aika taas nostaa mies mennyt kunnon. Hän hurmas laululla, on moni tyttö jäänyt häntä ottamaan reissuun.
myrskyssä on. Meri suuri ja niin rauhaton, on taas onneton. Tyttö kaukana niin levoton, laivan kannella soi. Laulu viimeinen on aamun koi. Jää itkimään, niit on kaipauksen kyyni. Se oli merimies, humppa. Ja meillä on aina tapana, koska Kainuusta olemme tosissaan kotoisin. Tänään ollaan täällä Lappajärvellä hotelli Kivitipussa. Ensimmäistä kertaa ainakin itse olen täällä. Ja ei tiedä koko orkesterissa. Joku taisi sanoa, että on joskus käynyt aikaisemmin, mutta itselleni tämä on ihan neitsyt matka ja mitä mahtavinta olla täällä juuri tänä iltana. Mutta tuomme aina terveisiä Kainuusta, missä ikinä Suomessa aina liikummekaan. Ja tänä iltana tuomme Kainuusta terveiset tämän seuraavan humpan myötä. Ja sen kappaleen nimi on sellainen kuin Kainuun tyttö. Jos joku tietää tämän, niin saa laulaa mukana ja vähintäänkin kohta. Te tiedätte kaikki tämän biisin, mutta Kainuusta terveiset ja humpan nimi on Kainuun tyttö. Kainuun tyttö, tumma silmäinen, Kainuun tyttö, sua mä muistelin. Kainuun tyttö, sulta onnen sain, Kainuun tyttö, olit oma nain. Mä muistan sun silmäsi tummat, muistan kiharais pehmeä nyt. Kulki mielessäin tunteet niin kummat, mä katsoin, kun kauniisti liikuit, käsi varsilla tanssit ajai. Kui keiju sä ilmassa liikuit, sinut sitten omaksi sai. Kainuun tyttö, tumma silmäinen, Kainuun tyttö, sua mä muistelen. Kainuun tyttö, sulta onnen. Syliini suljin, arvoin sellaista tuntenut on. Mä muistan sun silmäsi silloin, kun sä katsoit rakastaen. Sitä kaipailen syksyisin illoin, sua koskaan unohda en.
Oikein paljon kiitoksia. Joo, tosissaan täällä on etualalla, kuten yleensä meidän keikoilla, niin fanikortteja jaossa. Niitä saa tosissaan ottaa. Ne on valmiiksi nimi kirjoitettu, ja jos joku haluaa vielä ihan omistettuna sen sitten, niin tehdään sitä täällä settien välissä ja niin poispäin. Se on hybridifanikortti Poptori-levyyhtiön. Leiviskässä olen siellä ja tuota, niin sieltä löytyy kaikki musadiki ja somekanavat, joten kannattaa ottaa kortti matkaan. Mutta seuraavaksi me lähdemme Kreikkaan. Kreikan saaristoon. Siellä on kultainen poika. Jos joku on nähnyt jo sen, niin antakaa minulle vinkkiä. Minä lähden mielelläni etsimään myös sitä, mutta tällä hetkellä minä en näe sitä vielä, joten lähdetään porukalla. Delfiinipoika, olkaa hyvä. Tarupalha näin Kreikassa kertoo. Kiitoksia Hotelli Kivitipun yleisölle, ja tosissaan tämä on 10 kertaa isompi paikka, mitä mä kuvittelin ja luulin ennen kuin mä tänään tupsahdin tänne paikkaan, ja niin sehän vaan tarkoittaa sitä, että ai että miten iloinen yllätys. En tehnyt minkäänlaisia Google-hakuja ennen tätä keikkaa ja näin poispäin, joten vahva suositus kyllä todellakin tulla nauttimaan tänne Hotelli Kivitippuun tansseista ja rentoutumaan monin eri tavoin. Ja tiedän, että täällä on TV-show menossa, mutta tulkaahan rohkeasti sieltä isosta salista myös tänne tanssilattian puolelle, jos siltä yhtään tuntuu. Mutta nyt on illan ensimmäisen Topi Sorsakosken aika, ja se tarkoittaa sitä, että laitetaan Stetsonia päähän, ketkä seuraavat meitä. Esimerkiksi Facebookissa Teemu Ahtonen yhtyeineen sivulla, niin
tietävät, miksi minulla on nyt tämä hattu päässä. Eli aina kun tulee Topi, niin tämä on Topia, niin Topille kunnianosoituksena. Näin. Tämä Australiasta tuli 40 vuotta sitten ja nyt tämä on tällaisessa käytössä. Kiitos hatun antajalle. Yksi ainoa ikkuna, olkaa hyvä. Kiitoksia. Se oli tuttu biisi ja sanotaan näin, että tuo aina sellaiset lauantai-illan tanssit mieleen itselleni ja nyt ollaan kuitenkin ihan perjantaissa tiukasti kiinni ja hyvä näin. Tänään täällä 20.10.2023 Hotelli Kivitipussa. Soitamme iskelmä tanssimusiikkia laidasta laitaan ja tänään 5 tunnin edestä tanssitamme teitä 9:00–2:00 asti. Eli tervetuloa teille kaikille tähän ensimmäiseen tanssisettiin. Mutta tangoa emme ole vielä kerinneet tälle iltaa ottaa, joten ottakaamme tähän tangojen klassikko. Mennään kaikki yhdessä Hurmioon. Katon läpi, eikö näin? On silloin vaikeaa, kun yksin taivalta ja kauan rakkaita etsiä saa. Thank you.
jos et vain olla pilkää. Kiitoksia. Se oli tälle iltaa tango numero 1, eli Hurmio. Ja kuten näistä kivitipun suurista ikkunoistakin näkyy, kun ulos katsoo, niin kyllä iltarusko on saapunut myös tänne Lappajärvelle tänä iltana, ja se on hieno juttu. Tämä seuraava tango kertookin juurikin iltaruskosta. Olkaa hyvä.
ja pyytää myös hänet purpuraa. Esittelen tässä kohtaa nopeasti meidän hienon kuusihenkisen iskelmätanssiorkesterin. Olemme siis tosissaan Kainuusta, Kajaani Kuhmo Akselilta. Minun nimeni on Teemu Ahtonen, oikein hyvää iltaa kaikille vielä. Ja lähdetään vaikka tästä harmonikkamestarista. Elikkä tässä vierelläni harmonikkamestari Jouko Heikkinen. Ja kitaran varressa Ari Heikuro. Ja kaksimetrinen pieni rumpalipoika Juha Jussi Vänninen. Ja bassotaiteilijana Kalevi Kaltsu Lapin taivaan. Ja tässä koskettimissa sekä saksofonissa Sisla Forma. Oikein paljon kiitoksia, että olette saapuneet tänne tänä iltana ja päivällä. Otetaanpa tähän nyt sitten sellainen Charles Blockmanin biisi kuin Jalat alta. Ja kuten jo aikaisemmin sanon, tänä iltana ei kukaan katso, että minkälaisilla askeleilla kukakin vetää. Tärkeintä on, että kuhan vetää. Tulkahan tanssimaan. Jäänsät sulamaan, minut laulamaan, pyydän esiin uudestaan. Kymmen elämääni sä toit, pohjan tänne kaikelle loit. Taipu häviää, tunne mulle jää, että kestää voisit tään. Käsi kohti. Kiitoksia. Ja täältä lavalta näkee kuule 2 metrin korkuudesta aika perskettiliini hyvästi. Kiitos teille kaikille, jotka säntäsitte oikein tuolta isolta ravintoloalueelta tähän lavalle. Nuo kaikki aplodit oli omistettu vain ja ainoastaan teille itsellenne. Antakaapa itselleni vielä aplodit. Ja annetaan kaikki aplodit, ketkä olemme tänne tänä iltana tulleet. Kiitoksia. Ja siellä kansa kuulee kotisohvalla, että siellähän on sellaiset pirsket, että miksi minä en ole siellä. No. Ei siinä mitään, me soitellaan täällä 5 tuntia ja tarjoamme teille pienen maistiaisen tästä ja toivottavasti nähdään ympäri Suomea. Myös muilla keikolla, ottakaa Teemu Ahtonen yhtyeineen Facebook, Instagram, TikTok
seurantaan ja myös YouTube ja Spotify totta kai. Mutta kuten sanottu, ollaan Kainuusta ja siellä ainakin minä muistan jo pikkupojasta asti sanon, että justi se juja jetsulle. Silloin kun joku homma on jetsulle, niin se on ihan niin kuin varmasti jiirissä ja niin kuin näin. Niin tänä iltana tämä homma on kyllä ihan justi se joo ja jetsulle. No niin, no justi se juo on biisin nimi. Juu, se on jetsulle, semmoinen tyttö, josta vaimon tee. No justiinsa juu, ihan jetsulle, tyttö, josta vaimon tee. Ensin mä harhailin peltoja pitkin, pienenä poikana paljonkin itkin. Tyttöjä katsoin ja kammoksuin, kunnes mä viestinsä oikein luin. Mä sinkkosin ilmoille idun, tunsin, et tullut on aika jo minun. Tyttö se näin, johon vihastuin, melkeinpä rakastuin. No justiinsa juu, se on jetsulle, semmoinen tyttö, josta vaimon tee. No justiinsa juu, ihan jetsulle, tyttö, josta vaimon tee. Kiitoksia oikein paljon. Nuo aplodit me otimme nyt kyllä itsellemme. Kiitoksia, imasimme näin. No, kuten kuvasta näkyy, niin meillä on tosissaan 6-henkinen orkesteri. Ja kyllä täytyy sanoa, että se on kuitenkin jossain määrin harvinaisuutta tänä päivänä, kun tarkastelee Suomen iskelmägenreä ja näin poispäin. Elikkä syynä siihen, että olemme 6-henkinen, on se, että silloin saamme monipuolista musiikkia aikaan ja totta kai haluamme tarjoilla kansalle vain ja ainoastaan parasta ja sitä yritämme näin kovasti tehdä. Ja sehän tarkoittaa myös sitä, että Arilla miljoonan erilaisen kitaraomistajana niin on täällä nyt pieni hippunen omistamiaan kitaroita mukana. Ja tämä seuraaviin 2 kappaleeseen sopii erinomaisesti. Niin sanotusti Landola. Ja lähdetään hieman hiljentymään tässä kohtaa. Otetaan 2 tunnettua biisiä ja korvakarkkia niin sanotusti. Ensimmäinen kappale näistä 2 on Hiljaiset sillat. Ja katsotaan, että Ari on tuolla saanut kitaransa siihen vuosin, että voidaan aloittaa. Tulkaa tanssimaan. Hiljaiset sillat, olkaa hyvä. Ettees katsele minua päin, vain hiljaiset sillat mä näen. Mä yksin oon vaan,
olethan tähti taivaalla kuitenkin. Sut sillalla näen kai selvemmin. Askeleeni sinne kuljettaa. Oot muistona mielessäin mun iltaisin. Sun valosi loistaa siltoihin. Ja joskus varjot häipyvät pois, kuin niitä ei ollutkaan ois. Sillalle ottamaan jää, kaivaten sua. Nyt haaveessa kulkeassa, kaivaten muistan sua vaan. Tähtien loistavan näen, sä muistat. Olethan tähti taivaalla kuitenkin, sut sillalla näen kai selvemmin. Askeleeni sinne kuljettaan. Oot muistona mielessäin mun iltaisin, sun valosi loistaa siltoihin. Olethan tähti taivaalla kuitenkin, sut sillalla näen kai selvemmin. Mua askeleeni sinne kuljettaa. Oot muistona mielessäin mun iltaisin, sun valosi loistaa siltoihin. Ja yksinäisen iltaa kirkas. Tanssiorkesteri kiittää tuosta kyseistä biisistä, ja kuten lupasin tuossa ennen äskeistä Hiljaiset sillat -kappaletta, niin luvassa on vielä toinen Korvakarkki, ja ei sitten Arika ole turhaa tuota Landolaa kuljettanut, paljonko meillä 300 kilometriä taisi tänne tulla kotiovelta. No Arilla tuli vielä semmoinen sota vielä lisää siihen, niin kuka on ollut aikaa tänäänkin lähettiin, pitkä päivä, mutta onneksi on vielä pitkä yö edessä, se on parasta. Bésame mucho, olkaa hyvä. Bésame, bésame mucho. Suutele minua sanasi tuo tarto. Yeah.
Kiitoksia. Kiitos. Kiitos Teemu Ahtonen ja formaatti. Missä oli äidin pikkupoika? Jätitkö sen meille loppuiltaan? Tässä on vielä 4 pitkää settiä tulossa ja voin paljastaa, että kyllä sekin tulee sieltä. Elikkä kiitos Poptori. Äänitettiin tuossa vuosi sitten, ei kun vaan oliko se tämä vuosi, niin äidin pikkupoika Tapani Kansan biisi Uuteen uskoon, eli päivitettiin tähän vuosituhannelle, eli käykää Spotifysta ja YouTubesta kuuntelemassa Teemu Ahtonen ja äidin pikkupoika, pieni markkinointipuffi. No pikkunen tuli. Kiitos, hienoa. Ja hei, meillä on tosiaan täällä ollut noi Iskelmätaivaan tähti laulukilpailut. Kiitos tähän mennessä iskelmatv.fi siellä Tanssikansalle ja täällä myöskin. Ja me todella täällä paikan päällä jatketaan vielä. Ja nyt saatte kuulla huomisen finalistit. Jännittääkö? Ei kuulu mitään. Kuuluuko nyt paremmin? Ei, no tulkahan tänne sieltä. Kuuluuko nyt? No niin, eli finalistit, mutta pidetään vielä hetki jännityksessä, sillä tuomariston puolesta tulee muutaman sanasen sanomaan Poptori-levyyhtiöltä Erkki Puumalainen. Kiitos Kivitippu. Upea paikka, upea puite tämmöiselle hauskalle ja hienolle illalle. Ja tietenkin, riittääkö edes kiitos näille osallistujille, jotka annoitte tämän kokemuksen. Tämä on ollut kiva seurata, että meillä on Suomessa valtavan hieno viihteen potentiaali. Ja ollaan kaikki siinä mielessä viihteellä töissä ja yleisöllä palveluksessa. Ja siinä mielessä tuomaristo teki pistevalintoja vähän sillä tavalla, ei ehkä niin kuin kuvitella, että meitä ei, tai tietysti meitä kiinnosti lauluääni, mutta meillä oli näitä ulkotaiteellisia tekijöitä ja muita sellaisia asioita, joita pitää ehdottomasti treenata, että pääsee sinne ihan kuin huipulle. Ja tuomarit antoi näille eri kriteereille pisteitä, ja sen jälkeen tuomariston pisteet, tai tuomaristolta pyydettiin 10 parasta, jokaiselta niin kuin 10 parasta kustakin sarjasta, että panna siihen listaukseen, ja suurin piirtein niin kävi, että kaikki, jotka saivat 5 pistettä, eli tuomarilta kaikki pisteet on finaalissa. Mutta sitten siinä ulkopuolelle jäi paljon hyviä. Ja sitten vaan pitää todeta se, että ette te huonoja ketään ollut. Mutta joitain asioita vaan oli sellaisia, että jotain tuomaria, joku asia ei vaan niinku puhuttanut. Ja sitten taas toisaalta, kun me muistetaan, että meidän velvoite on viihdyttää yleisöä. Ja esiintyä yleisölle, niin meidän pitää olla siinä mielessä valmiit olemaan yleisön palveluksessa. Me emme ole tuomariston palveluksessa, emme me ole itsemme tai muun palveluksessa, vaan yleisö on se, jonka täytyy viihtyä ja siihen vaikuttaa moni seikka. Tämä on se tuomariston puheenvuoro, että
älkää olko katkeria, jotka ette päässeet finaaliin, koska te olette jo voittajia. Finalistit sitten taas huomenna joutuu semmoiseen rumpaan, että puhutaan niistä sitten, mutta omasta puolestani kiitos, on ollut kiva olla täällä. Kiitos. Kiitos. Kyllä mun mielestä voitaisiin vielä antaa teille kaikille osallistujille tässä vaiheessa aplodit, koska te olitte todella hyviä. Siellä ei ollut tuomareilla helppo paikka. Ja mä pistin varmaan talteen, kun mä sain paperit äsken. Mua vähän jännittää itsekin, että toivottavasti nämä on kirjoitettu niin, että mä saan selvän. Ne löytyy täältä. En ole nimittäin katsonutkaan näitä. Mä en ole koskaan ennen saanut avata tälleen, niin mua jännittää. Mä oon täällä ihan yksin, kukaan ei ole mua tukemassa. Miten näitä luetaan? Ahaa, nyt mä keksin, mikä näissä on se juttu. Mennäänkö samassa järjestyksessä, kun oli kisakin? Täriseekö kellään mulla kädet? Kaikilla, ihanaa, mullakin. En mä näe, täällä on niin pimeetä. Elikkä 50 plus, eikö aloiteta siitä? Nämä on aakkosjärjestyksessä. Aalla alkavia pääsee mukaan. Tulkaa vaikka tänne sitten vielä tuulettamaan, ketä pääsee huomenna finaaliin. Annika Kontio! Woo! Ari Tamminen! Hän on aivan Iskelmä TV:n väreissä liilaa ja pinkkiä, yes. Ja Marjo Nevala. Ja ei yhtä ilman toista, Marjo Tiainen. Mervi Jokinen. Ja Satu Tamsi. Moiva kanalihalla! Ihania haleja! Täällä on yksi mies ja viisi naista. Johan on meininki. Annetaanpa tälle sarjalle finalisteille taputukset. Ja sitten 18-49-vuotiaat. Hanne-Reetta Ojala. Kati Saarilampi. Kiia Koittola. Markus Kuusisto. Vielä on kaksi paikkaa jäljellä. Tutisee, tutisee. Mikael Happonen. Ja viimeisenä huomiseen finaaliin Petra Brunnila. Aivan mahtava joukko kasassa. Ja huomenna kello 17-19 nämä kisaavat finaalissa ja heistä tulee Iskelmätaivaan tähti 2023 ja Iskelmätaivaan kultainen tähti 2023. Ja finaali näkyy iskelmätv.fi kanavalla kello 17-19. Ja huomenna sitten kello 20 tanssit vielä täällä ja J. Eskelinen orkestereinen on sitten tanssin tahdeissa. Ja ei muuta kuin oikein isot aplodit. Kiitos ja onnea kaikille laulajille ja meidän finalisteille. Ja pidetäänhän hauskaa, sieltä tulee kohta Teemu Ahtonen ja formaatti takaisin. Ja pitää nyt tästä kysellä näiltä, että mikäs täällä on meininki? Siis mitähän mä sanoisinkaan, aivan loistava. Ihana olla tässä mukana. Ja täällä on aivan huippulaulajia. Me jatkoon mennät, mutta myös kaikki muut. Kyllä, ei kyllä yhtään käy kateeksi noita tuomareita. Mikä fiilis? Aivan mahtava. Ja huomisesta tulee vielä mahtavempia. Tehdään tästä kauhean hyvä kisa. Meitä on tää kovia laulajia, iso kasa ja pistetään parastamme huomenna.
Ihana kuulla ja aika varmasti voisin sanoa kaikkien meidän puolesta, että teitte kyllä parhaanne tänäänkin. Ei muuta kuin, mitenkäs ne ensi yön unet mahtaa maistua? Hyvin! Ai nyt pystyy nukkumaan hyvin.